huono syöttö Ajons väliin. Mino kuitenkin liukutaklaukseen. Ja nyt on sitten jopa Aton päästä siitä Pitsinduun ohi. Loistava syöttö Odulta Morelosille. Morelos kääntää vielä keskustaan. Ei tule palloa Tomille asti, vaan siinä pääsee viime hetkellä Kalle Taimirovic pinkomaan sinne hyökkäyksen kärkeen. Alho keskitysyritys kohti Tatomirovicia. Sen katkaisi kuitenkin Kemi puolustus. Ja näin Kabi palloon. Itselleen uudestaan Atom. Alho. Nyt on Alholla tilaa. Alho vastaan Pitsindu. Tuossa ei ole kyllä rikettä. Ei millään. Ja näin vaikka kotiyleisö sitomaan kohti Morollasta. Nyt on sitten Morollas vauhdissa. Pitsindu lukki tuon tilanteen ehkä hieman väärin. Joutuu kovan kamppailuun Morollasta vastaan. Morollas ei ehdi kuitenkaan tuohon kakkospalloon. Vaan Ojala siivoo sen aiemmille vesille. Kabi. Medo. Nyt lähtee kohti Alhoa. Pistosyöttö. Alho ehtii siihen palloon ensimmäisenä, mutta Pitsindu on sen verran hyvin mukana tuossa tilanteessa, että pystyy sen kakkospallon ottamaan. Ja Alho on vahvin tässä pääpallossa. Sitten Pitsindu Morelos kaksinkamppailussa. Atom ei ennätä siihen ensin, vaan loistavasti tulee sieltä ranskalaispuolustaja Pitsindu tuohon palloon. Sieltä vielä läpisyöttöä kohti Ajonsia. Hieno suoritus Jonathan Pitsindulta. Ja Ajons vastaan Sorsa. Ajons sieltä lähtee keskitysmaalille. Kulsteen, mutta syöttö jää taakse. Ja kyllä siinä nyt Aissele on ihan puhki Halmeen kanssa hirmuisia kamppailuita koko ottelun ajan käynyt. Tästä meinaavat nousta kamppailemaan. Alholta aika vaarallinen syöttö siinä omalle maalivahdille Uusipalolle. Kabi. Ajons Savitsille. Nyt on Kvisti syöttö, menee vähän pitkäksi. HJK väliin. Hyvä pallo lähtee sieltä Taivolta. Pitsindu kuitenkin välissä. Kabi potku seurauksena. Taivo sitä antamaan. Sieltä tulee kierteesenä etualalle. Ja hyvin tuleekin, mutta Kemin puolustus siivoaa pallon kuitenkin väljemmille. HJK:lle. 15 ottelu tänään. Kiva Tatomirovicille. Nyt haetaan Sorsaa, mutta Pitsindu ehtii kuitenkin pallon ensimmäisenä. Rajaheitto HJK:lle kuitenkin tuosta tuloksena aivan sieltä kulmalipun tuntumasta. Taivo lähtee kohti Atomia pallo. Siellä oli myös Morelos haistelemassa, josko tuo pallo olisi Pitsinduun ohi päässyt. Inter tullut Ropsia vastaan myöskin tasoihin Solomon Duan maalilla, joten myös siellä tilanne 1-1. Joten kaikilla paikkakunnilla mennään tällä hetkellä tasatilanteessa, kun KuPS HJK on lukemissa 0-0. Ojala pelaa siihen Savitsille. Sitten Kabi. Vähän huono kosketus, mutta portugalilainen. Hyvä yritys oli sinne kohti Nikolai Alhoa. Pitsindu kuitenkin lukee tuon syötön. Forssell puolustaa. Kulsteen. Vist. Pitsindu. Keskitys lähtee. Nyt tulee sitten Uusitalo loistavasti maaliltaan vastaan. Juuri kun siinä oli Aissele. Lokakuuta 2013 edellisen kerran kohtasivat, niin molemmista joukkueista muutama pelaaja oli silloin mukana. Helsingin IFK:sta Ville Taulo, Esa Terävä, Matias Hänninen, Jukka Halme sekä päävalmentaja Jani Honkavaara olivat silloin mukana. Halme tavoittelee siinä pitkällä pallolla jälleen Mäkelää. Tässä ensimmäisenä kuitenkin todellinen täsmähankinta tuo keskikentälle sekä pallollista osaamista että puolustusvoimaa. Ikää miehellä on 26 vuotta, mutta vielä on mahdollisuuksia nousta liigan johtavien keskikenttäpelaajien joukkoon, kun nyt Kemi tulee vasta hyökkäykseen. Juoksuvoimaa sitä pitää käyttää. Sihvola. Lujaa tulee tilanteeseen ranskalaispolustaja Pitsindu tässä pallossa riistää pallon ja lähtee nopeaan vasta hyökkäykseen. Nostolla on Juho Mäkelää, mutta tässä ensimmäisenä välissä on Ryan Gilligan. Veteli haastaa nyt hyvin Vesalasella laidalla, pääsee ohi tässä. Avustaja erotuomari tavoitteena on saada Mäkelä vauhtiin, mutta Jelko Savic ensimmäisen välissä ja Pennanen hoitaa loput. Ajons. Kempton Royals lukee näiden rumpujen kyljessä. Mäkelä siinä PS Kemin puolustaja David Pitsindu saa kovan iskun tässä kaksikappailutilanteessa. Nyt Auran ja PS Kemi sen sijaan jatkaa otteluitansa perjantaina, kun se isännöi Helsingin jalkapalloklubia.
joten tekee aina valtavasti töitä oman joukkueen eteen. Ehkä hieman on puhuttu mediassa sitä, että Juho Mäkelä ja Pekka Sihvola olisivat aika lailla samantyyppisiä pelaajia, jonka takia heitä... Lopulta Rantanen purkaa pallon aina keskialueelle asti, sitten tavoittelee Savic. Tässä selvästi tulee David Bicindu hieman käsillä. Mäkelä vielä tässä alkukauden vaiheessa hieman häiritsee Helsingin IFK:n kotiyleisömäärää. Viime kaudella reilun 3000 katsojan keskiarvolla operoinut sarjanousuja IK Pragen, jossa hän teki avauskaudella 11 maalia. Yhteensä 1,5 vuoden aikana SCL teki noissa sarjaotteluissa 15 maalia. Palasi viime kaudella siis PS Kemiin kesken kauden ja loppukauden aikana nousi todelliseen ratkaisijan rooliin tehden 7 maalia 11 ottelussa ja erittäin merkittävä tekijä siihen, että toisen puoleen edetessä näkemään Eriksson. Pitkä pallo kohti Mäkelää. Tässä ensimmäisen välissä kuitenkin David Bicindu. Tän vielä tässä alkuvaiheessa kautta. Vesala tavoittelee Mäkelää tässä kuitenkin Bicindu välissä. Veteli. Jälleen ensimmäisenä Vesala. Virtasen näitä seuroja ja pelejä ja sen jälkeen vielä sitten palasi, kävi Kumussa sitten 90 vuonna muutaman matsin pelaamassa, mutta sen jälkeen sitten pelaajaura, ilmeisesti pientä kremppaa siellä on tälläkin hetkellä sitten Virtasella. Mutta nyt Bicindu ja nostaa hyvin, nyt on Kabila siinä paikka, mutta nyrkkeilee pallon korkeuksiin ja siitä ei Kemi nyt sitten tuo vaarallisempaa paikkaa saa, mutta erittäin hyvin tulee tällä hetkellä Kemi. Nyt on pallo sinne vielä Vetelille, sen jälkeen lähtee itse hakemaan sitä paikkaa boksin rajalta. Sieltä tulee keskitys Bicindu, mutta Lyyski ilmatilan hallitsija hoitaa tämän, kunnes näin sieltä Bicindu reagoi hyvin tilanteeseen, laittaa sinne Müller. Sitten Da Cruz. Kova tulee Bicindu tilanteeseen ja... Sai meillä pakaraa meitä vastaan kapipelissä isku. Olisiko se sitten vaikuttanut vähän? Puujalka niin sanotusti. Kyllä. Voi hyvinkin olla. Vielä on Jonas Rahimi tulossa myös sitten kolmantena SJK suunnattu. Bicindu. Jons. Näppärästi pallo haltuun, saa vielä pelattua eteenpäin ja loistavan taustajuoksun tekee ranskalainen. Näin lähtee matala keskitys boksiin ja siitä pääsee jatkamaan Veteli, mutta ei mene sisään. Se oli kyllä Kemin boksissa. Näin kotijoukkue kontraa Bicindu. Kaventaa keskelle, sieltä löytyy Vetelimme. Vetelimme lähtee laukomaan suoraan kuitenkin päin alkimisensa Veikkausliigassa silloin AC Oulun paidassa. Mutta monta vuotta on kyllä Ojalan ura ikävä kyllä hieman polkenut paikallaan. Laaksonen vasemmalla on tilaa, sen näkee Laaksonen. Penninkangas loistava nousu, mutta loistava on myös Bicindun katko. Siinä jälleen Teemu Penninkankalta loistava juoksu pystyyn. Pyörättää käyntiin, loistava puolenvaihto Bicindu. Pääsee ohi Vasarasta. Bicindu laittaa hyvän pallon ja tilanne jatkuu. Veteli laukkoo ja oi! Ojala lähtee jälleen viemään sisään. Sitten Bicindu laidalla. Keskittää. Jons takaisin Bicindulle. Bicindu lähteekö keskitys? Kyllä lähtee ja hyvin tulee, mutta suoraan jälleen Aksalun käsiin. Penninkangas menettää. Gilligan rauhoittaa alaspäin. Gilligan jälleen pallossa. Ryan Gilligan, brittipelaaja, jonka... Maikko Hänkkiä ilmeisesti Brasilian maajoukkueessakin on pelaa. Kyllä. Tällä hetkellä kuitenkin Brasiliassa isoveli pelaa. Ojala. Hyvin Bicindulle toiselle puolelle. Bicindu sitten Ojalalle. Ojala keskittää. Matala keskitys, joka hieman epäonnistuu. Tähän tulee kuitenkin hyvin Kabi tähän palloon. Turpeniemi. Bicindu. Hyvän näköinen keskitys. Siihen pääsee hieman Veteli päineen vääntä. Maaottelua. Muun muassa Didier Drogban kanssa samassa joukkueessa. Mies on nähnyt yhtä sun toista. Tuli aikanaan 2003. Bicindu vie riskiä vastaan päätaistelun.
Vennikangas lähes tanssii pallon kanssa, kunnes sitten menettää sen. Jons oikealla. Jons keskittää. Korkea keskitys.